Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Tässä mulla istuu vielä analyytikko Juha Kinnunen. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Puhutaan vähän tällä kertaa yleisemmällä tasolla osakkeista. Yleensähän aina me puhutaan tietyistä yhtiöistä tai toimialasta, mutta nyt puhutaan taas pitkästä aikaa siitä, missä pörssissä mennään tällä hetkellä. Mä muistan, kesällä me puhuttiin otsikolla, onko osakemarkkinoilla kupla, onko pörssissä kupla. Sen nimikkeen alla, ja silloin todettiin jo, että jos ei nyt ihan kuplaa, niin vähintään kireät on arvostuskertoimet, ja tähän ei itsessään tilanne on muuttunut juuri tässä alle puolen vuoden ajalla. Mutta tänään olisi tarkoitus aloittaa tämmöinen sarjan kaltainen, että käydään aina välillä eri mittareita läpi, ja tänään meillä on teemana osakemarkkinan markkina-arvo suhteessa bruttokansantuotteessa, ja avataan tätä kohta tarkemmin, jos kuulostaa katsojalle vaikealta, mutta mitä se voisi tarkoittaa. Ja sen jälkeen vähän tietysti varmaan kolmannen kvartaalin tulos kautta yleisesti läpi, miten sujuu Suomessa ja näin päin pois. Mutta jos eka mennään tähän, mitä meillä näkyy Juhan kanssa tässä takana, niin meillähän on tässä dataa itse asiassa Yhdysvalloista. Mutta minkä takia Juha Yhdysvallan data on tavallaan hyödyllistä katsoa myös Suomessa? No ensimmäiseksi niin kuin Yhdysvallat on maailman suurin osakemarkkina ylivoimaisesti. Toisin sanoen, jos siellä jotain tapahtuu, niin kyllä se tännekin heijastuu. Toiseksi Yhdysvalloista ylivoimaisesti eniten ja paras laatusta dataa saatavilla. Toisin sanoen, tässä voisi olla ihan hyvin koko maailman osakkeet ja sitten PKT. Valitettavasti siellä esimerkiksi Kiina heilauttaa niitä. Meillä ei ole kauheasti niin kuin sellaista kauhean luotettavaa dataa ja yleensäkin kaikenlaiset erilaiset muut asiat voi heilutella sitä, että Yhdysvalloista on luotettavaa ja hyvää dataa ja sitä kannattaa sen takia katsoa. Jep. Yhdysvaltain osakemarkkina on siis melkein edelleen puolet koko maapallon, jos kaikki pörssit olisi samassa läntissä, niin siitä arvosta. Eli sen takia tosiaan sitä, niin kun, jos haluatte jotain seurata, niin siihen kannattaa silloin aina fokusoitua. Mä itse asiassa pari päivää sitten postasin meidän osakesijoittaminen ryhmään Facebookissa ja käytiin tästä mittarista keskustelua. Ja moni siellä väitti hyvin vastaan, että tässä on monia puutteita, mutta ennen kuin käydään tämän mittarin puutteita läpi, niin voisi lyhyesti selittää, mistä tässä on kyse. Eli bruttokansantuote, se on selitetty sijoituskoulussa, eli kaikki arvonlisä, mitä taloudessa on tuotettu. Ja sitä verrataan siis koko osakemarkkinan markkina-arvo, eli kaikkien yhtiöiden yhteenlaskettu arvo. Oli siellä sitten Apple, jonka arvo on kohta 1 biljoona dollaria, tai joku pienempi kioski. Mutta mitä puutteita, Juha, sä näet tässä mittarissa? Ensimmäiseksi ehkä niinku sitä, mäkin seurasin sitä keskustelua siitä sivusta ja katsoin, että siellä oli ihan hyviä pointteja, mutta yksi pointti, mitä ei tullut läpi, tai ainakaan siinä vaiheessa ollut tullut läpi, oli, että globalisaatio vaikuttaa aika merkittävästi minun mielestä ainakin tähän. Mehän nähdään tuossa kalvolla, tuossa graafi nousee koko ajan trendinomaisesti, vaikka siinä nyt noita hyppyjä sitten on. Ja Yhdysvallat, vaikka se on erittäin suuri sisätalous, niin sanotusti yksityinen kulutus 70% suunnilleen, niin siellä on kuitenkin myös maailman suurimmat globaalit yhtiöt, jos ajatellaan, että Facebookit, Googlet, Applet, Amazonit ja muut. Ja niiden merkityksellä, niin kuin Yhdysvallat on pienentynyt niiden merkityksessä, siis globaalit markkinat ovat huomattavasti tärkeämpiä. Se tarkoittaa sitä, että siellä tehtävä tulos, no Applellahan taitaa olla kassaa tällä hetkellä. Sillä on noin 230 miljardia muistaakseni ulkomailla. Niin, ja se tarkoittaa sitä, että se ei ole tullut sinne niin kuin bruttokansantuotteeseen Yhdysvalloista, vaikka se yrityksen tulos onkin. Ja sitten toisaalta markkina-arvossa se tietenkin kuitenkin näkyy. Jep. Eli toisin sanoen se vaikuttaa oleellisesti minun mielestä siihen, että se tarkoittaa, että siihen samalla kun globalisaatio on edennyt, niin tämän on luonnollistakin nousta sen suhdeluvun. Mutta jos katsotaan muuten, niin kyllä se indikaattorina vaikuttaa toimivan siinä mielessä ainakin, että nuo ääripisteet siellä selvästi erottuu. Jep. Se, että mikä sitten on oikea taso ja muuta vastaavaa, niin ei kannata ehkä olla ihan hirveän kriittinen tämä. Toi on niin kuin hyvin karu indikaattori, joka antaa kokonaiskuvasta yhden tietopisteen lisää, jolla sitten voi ajatella, että missä kokonaisuudessaan mennään. Mutta siis ei ole mikään sellainen, että kun tämä nousee tiettyyn pisteeseen, niin myydään kaikki ja ostetaan kaikki seuraavan pisteen alapuolella. ei ole mikään tarkka siis, vaan hyvin karkea mittari, mutta enemmänkin osviittaa vähintään antava. Onko sinänsä sun mielestä huolestuttavaa, että toi epäilyttävästi näyttää olevan nyt samoilla tasoilla suunnilleen kuin teknokuplassa 2000-luvun alussa? Kyllä se kieltämättä pikkusen
pikkusen huolestuttaa. Mm. Jälleen kerran, niin se on ehkä luonnollista, että se menee sinne ylöspäin ja se oikea taso ei, niin kuin Warren Buffett, Buffett-indikaattoriksi tätä on kutsuttu, niin sanoo 2000-luvun vaihteessa, että 80% alapuolella ostetaan ja 100% kohdalla alkaa olla kallista. No, Buffett ei ole viime aikoina tästä puhunut eikä varmasti usko siihen, että tämä nyt näin yksi oikosta olisi. Mutta kyllä toi 140 alkaa olla sellainen taso, että et siinä huolia alkaa olla. Ja jälleen yksi indikaattori, joka kertoo, että Yhdysvaltain osakemarkkina on erittäin kallis. Jep, eli tavallaan tukee. Olisi kieltämättä outoa, jos tämä näyttäisi jotain ihan päinvastaista, mitä kaikki se muu puhuu. Tai siksi tietysti myös tärkeä, että yritysten voitothan ovat osa BKT:ta. Eli siinä mielessä yrityksethän ei voi irtautua mitenkään reaalitaloudesta, vaan jos reaalitalous ei vaikka kasvaisi, niin yritysten on tosi vaikea siis kokonaisuutena. Totta kai pienet tai iso jotkut pystyy kasvattamaan voittoa, mutta se kokonaiskuva muuttui huomattavasti heikommaksi. Ja varmasti tärkeä pointti, mikä tästä nousee, että vaikka tämä mittari ei sano sitä, etteikö markkina voisi nousta lisää, niin hyvin todennäköisesti vaikka sanotaan seuraavan 10 vuoden tuotot jää alati laihemmaksi, jos ostaa näiltä tasoilta. Joo, siis tällä indikaattorillahan jotkut myös ennustaa tulevia tuottoja. Käsittääkseni se perustuu siihen, että 10 vuoden aikana tämä normalisoitus taas jollekin tasolla, niin, mikä se on historiallisesti. Ja tietenkin siinähän tämä ennustaisi tällä hetkellä negatiivisia tuottoja seuraavalle 10 vuodelle. Tämä ei taas niin kuin tarkoita sitä, että tämä olisi meidän ennusteemme, mutta se tarkoittaa sitä, että tuotto-odotukse on heikompi varmasti, mitä tämä olisi. Jos tämä olisi 100, niin me olisi varmasti huomattavan paljon tyytyväisempi tällä hetkellä. Ehdottomasti. Miten sitten, jos hypätään tästä mittarista, niin tärkeää, mitä oivalluksia se antaakaan, niin hetkeksi tänne Suomeen. Puhutaan hetki Suomen osakemarkkinan tilasta ja sitten wrap-upataan tämä yhteen, mutta kolmas kvartaali Suomessa, niin tietysti tämmöistä samaa mittaria ei ole suoraan siis saatavilla, mutta näin tuloskauden jälkimmäinen. Se ei ole ehkä kovin relevantti. Se ei välttämättä olisi, koska esimerkiksi joku koneen tuloksesta yli 99% tulee jostain muualta kuin täältä. Mutta miltä osakemarkkina näyttää nyt Suomessa? Sä tuossa johdannossa kerroit, että oltiin kesällä mieltä, eikä tilanne nyt suuresti ole muuttunut. Osakekurssithan on tulleet taas hieman alaspäin, mutta siis ollaan käytännössä samoilla tasoilla. Tulokset kasvaa, se on se positiivinen asia, mutta vaikuttaisi, niin kun viime viikolla laskin hieman dataa, niin vaikuttaisi siltä, että tuloskasvu jää hieman meidän odotuksista kokonaisuudessaan. Tulosmonitorin mukaan meillä on aika lailla tasan jakautunut ne positiiviset ja negatiiviset yllätykset sekä linjassa olleet, mutta hieman jäisin niin kuin ehkä alle 5%, kun me odotettiin noin 6%. Joo. Eli ja tavallaan tietysti nyt kun osakkeet on suhteellisen korkealla liikkuvia, niin tuloskasvua odotetaan tai sitä on ainakin jossain vaiheessa yhtiö tultava. No sitä on käytännössä pakko tulla, että ei tämä arvostotasot kestä sitä, että ei tulisi. Ja siis toihan on ihan hyvä taso, ei siinä mitään, jos ajatellaan historiallisesti, niin jos bruttokansantuote ja siinä on yleensä ollut se niin kuin, tietty linja. Joo. Suomessa tietenkin nämä on taas hankalampia, koska me ollaan vientivetoinen talous ja globaalin talouden kasvu on ehkä sitten taas relevantimpi ja meidän vientikumppanien talouden kasvu. Mutta joka tapauksessa niin siis tuloskasvu on ihan hyvällä tasolla, mutta markkinoilla on odotettu kovempaakin. Ja taas kun katsotaan loppuvuoteen, niin pitäisi kiihtyä. Katsotaan ensi vuoteen, niin pitäisi kiihtyä. Joo. Se erityisesti niin kuin huolestuttaa aina, että ollaanko me aina niin kuin ennustamassa parempaa, mitä loppujen tulee. Ja tietty niin kuin arvostuskertoimien venyminen jatkuu sitten siinä mielessä, että aina vaan odotetaan parempaa. Aivan. Ja tämä tietysti tulee, kun odotetaan paljon, sitä sallitaan aina korkeammat kertoimet. Tulee sellainen positiivinen feedback loopi, kunnes sitten jossain vaiheessa pettymykset sitten käykin liian suuriksi. Miten tällä hetkellä, jos mietitään suomalainen piensijoittaja, tietysti moni on sijoittanut varsinkin just tämän, vaikka sanotaan 2010 jälkeisen ajan, kun on suurimman osan ajan noustu, niin mitä pitäisi tällä hetkellä ajatella? Ei varmaan kuitenkaan nostaa kaikkea käteiseksi ja paita kukkuloille, mutta mitkä on sellaisia riskejä, mitä sä itse katsot tällä hetkellä markkinoilla? Mitkä eniten vaivaa, jos herättää sua öisin tai pitää valvella? Kyllä mä nukun ihan hyvin. Sä nukun silti. Ei siis ensimmäiseksi voi sanoa, että jos on tosiaan tuon aikakauden sijoittajana ollut, niin onneksi olkoon, erittäin hyvä aikakausi on. Meillä on ollut yksi historian pisimmistä ja myös tuottoisimmista nousumarkkinoista. Jos nyt sitten ajatellaan niitä riskejä, niin
tällä hetkellä on vähän harvinaisempi tilanne siinä mielessä, että meillä ei ole semmoista selkeää, että tulee nämä vaalit tai tulee tämä näin. Me on, niin kuin seuraavia on nämä EKP:n osto-ohjelman alentaminen, sekä ei tule ihan heti ja sitten sekä ei tule mitenkään äkkiä yllätyksenä. Ei se aika pitäisi tulla. Ei pitäisi tulla ja sitten samalla Fed pienentää tasettaan toisella puolella. Eli keskuspankkien toimet ja erityisesti miten markkinat reagoi niihin sitten loppujen aluksi, koska nähän on vähän harvinaisia tapahtumia, eli voi olla yllätyksiäkin luvassa. Mutta muuten niin kauan kuin tulokset kasvaa ja korot pysyy alhaalla, kuitenkin siis korot on nousussa Yhdysvalloissa, mutta ei ne mitenkään ei ne ole pysynyt edes sillä reitillä, mitä ajateltiin vuosi ei sitten. Ei hyvin rauhallinen nostotahti ollut. Niin, toisin sanoen niin kuin edelleen osakkeet vaikuttaisi olevan paras omaisuusluokka kokonaisuudessaan. Jossain vaiheessa tietenkin arvostusot on niin korkeat, että se niin kuin kuolee omalla tavallaan siihen, että ei ole enää ostajia sitä niin kuin huipulla, mutta tällä hetkellä niin ei näy sellaisia suuria mörköjä. Sitä kuitenkin pitää vaan muistaa se, että tuotto-odotus määräytyy sillä, että millä hinnalla sä oot ostanut sitä. Ja jossain vaiheessa aina arvostustasot normalisoituu. Mä en usko, että this time is different tällä tavalla. se on niinku vaarallinen ajattelutapa. Mutta varovaisesti, jos ei ole käteispainoa ollenkaan, niin ottaisin sitä. Itsellä sitä on. Samalla olen kuitenkin niin kuin merkittävällä osakepainolla edelleen, sitä niin kuin riskinsietokykyä minulla on kohtalaisen paljon. Siellä ei ole mitään sellaisia, millä tarkoitus elellä. Aivan. Mukana kannattaa varmaan vielä olla, mutta herkällä silmällä katsoa, että miten esimerkiksi ensi vuoden ohjeistukset sitten tilinpäätöskausissa näyttää. Että siellä on niin kovat odotukset tuloskasvulla, että pelkästään se, että ohjeistukset olisikin laimeita, niin voisi olla syy laskea niitä ennusteita ja syy laskea tavoitehintoja ja sitten markkinoiden mahdollisesti syy vähentää osakepainoa. Aivan, korjata osakkeita siis alaspäin. Hyvä. Eli siis vähän taas kerran turbulenssia voi olla tulossa, vähän kiristetään taas vyötä penkissä, mutta totta kai varmaksi ei voi tietää. Niin, siis meillä on kuitenkin sellainen siis pitkään ollut se teema, että roikutaan mukana, niin kuin näin hyvin kansankielisesti sanottu, että niin kuin, ei ole kauhean kiva, vaikea löytää niin kuin, houkuttelevia sijoituskohteita, mutta se toisaalta, minne sä sen rahan laitat? Niin se on niin kuin, roikutaan mukana niin kauan, kun tämä nousu jatkuu, mutta sitten ongelma on se tässä strategiassa, mikä kannattaa ymmärtää, että sitten kun se, jos jossain vaiheessa käänne tapahtuu, niin se voi olla hyvinkin raju, koska kaikki yrittää sitä samasta ovesta, jotka on roikkunut siellä mukana, niin yhtäkkiä mennä ja silloin voi olla julmiakin liikkeitä, mutta ei ole tarkoitus pelotella ja tällä hetkellä niin kuin indikaattori näyttää kohtalaisen hyviltä, vaikkakin erittäin kalliilta. Eli tosiaan tuossa tosi hyviä kommentteja ja muistakaa tosiaan tämä, mitä kalliimmalle ostatte, niin se tuotto-odotus laskee vääjäämättä. Jotta tämä indikaattori tuplaisi, niin sitten me saadaan todella rajuja lukemia jo siihen paljon osakemarkkinaisuuden BKT:hän olisi tai paljon arvostuskertoimet olisi, koska tulokset tuskin tulee kuitenkaan kasvamaan yhtä rajusti. Ja jos panikoitte, niin tietysti silloin kannattaa panikoida aina ensimmäisenä, eikä siellä viimeisten joukossa. Joo, se on vielä väärä paikka panikoida sitten. Se on väärä paikka, ehdottomasti siihen. Hyvä. Vielä pakko sanoa tähän, kun tämän kertaan on Buffett Indicator, ja siis viitaten Warren Buffettiin, joka nyt on maailman historian parhaimpia sijoittajia, niin, ja Berkshire Hathawayn kassa taitaa olla tällä hetkellä 100 miljardia taalaa suunnilleen. No. Eli ei hänkään ole viime aikoina löytänyt sieltä niin kuin houkuttelevia sijoituskohteita, vaikka omien sanojensa mukaan inhoaa käteistä. Joo. Niin sekin kertoo jotain ja se kertoo siitä myös osittain, että ei tämä indikaattori varmaan ihan vääriä lopputulemia näytä, vaikka se tosiaan kannattaa suhtautua varauksella. Ehdottomasti. Hyvä. Toivottavasti saatiin hyviä ajatuksia sijoittajille. Tämä on siinä myös hassu nousumarkkina. Tämä on varmaan maailman vastenmielisin nousumarkkina kaikille osallistujille. Että vaikka rahat on triplattu vähintään, niin kaikilla on silti naama irvessä. Kaikki on triplannut. Loistavaa. Mutta pörssi suunnilleen pohjiltaan siis nousi noin 200%. Eli keskimäärin sieltä olet vähintään triplanneet rahansa.
Hyvä. Eiköhän me lopeta tähän näin. Jos tästä herää kysymyksiä, niin Facebookin osakesijoittaminen ryhmässä muun muassa käyn tästä keskustelua, tästä graafista. Mä laitan alkuperäisen lähteen myös sinne. Ja myös sen lukuja voi kysellä. Ja jatketaan me pörssin ihmettelyä, mihin mennään seuraavaksi. Ja tosiaan kiristetään vähän näitä vöitä. Hyvä. Toivotaan kaikille oikein hyvää päivänjatkoa.